Joo! Nyt on lanttaus suoritettu. Hyvä on väri. Vesi on paras lantrinki. Näin. Pysyppä siellä pystyssä. Juu, hiirulain meni äsken tos hienosti. Täällä on hiiriä. Tää tiedä mitä liian murmeleita ne on. Tällästä. Hiirulaisia, onko pesä jossain kaappien täällä takana? Mistä se tietää vaikka olis? Pojat on siellä. Tappelee luupala sen kanssa. Kumpi on? Kumpi vie? Rutun luun. Joo. Ai ai. Iltaa kohden. Kello on, mitä se on, 4. Joo. Eiköhän se tästä taas iloksi muutu. Unijuomaa siellä vähän. Pientä sätkätehtailua tässä. Ettei lopu sätkät. Vihreitä palmallia väännetään tästä hätävaraksi. Mistähän sais silokkeja sekaa? Näin, ihmiset. Muutamat sätket. Vittu, kun nämä nattisormet on tällaiset. Sätkätehtailua. Otetaan kaljaryhmät välillä. Näin. Kellokin lähenee jo 5. Aurinko paistaa, ilta-aurinkoa kohden. Kyllä. Köyhän on välillä vedettävä näitä paskakääryleitä. Eihän sit tissutelle silmankaan pysty olemaan. Selvinpäin kyllä pystyy olemaan. Näin. Tulee hyvä rapula, kun vetää askin illassa, saatana. Se muuten monesti tulee rapula, just tupakkaa vetää kännipäässä koko ajan. Se on muuten yksi syy, jos tulee rapula, eikä kaikille tule. Pari päivää, kun aina vetää viikonlopus, niin hyvin pystyy olemaan viikon ilman. Saa tervakiintiön täyteen. Näin. Joo, ei tässä kummempaa. Väännetään vielä muutama, tosta kohta loppuu paperitkin. Näin. Rock Radio! Vittu, tää on paskaa. Musiikki oli Vincenzo. Näin se nyt taas halus saatana kuulua. Mutta näihin kuviin, perkelee!